Nyt otetaan possunpaistiin paistopinta. Meillä on tässä possun sisäpaistia, sitten on isompia kalvoja poistettu. Ennen kuin se laitetaan uuniin, niin paistetaan siihen kaunis ruskea pinta pannulla. Meillä on siis melko kuuma pannu. Pistetään siihen vähän rypsiöljyä. Ja tosta kun se rypsiöljy alkaa vähän elämään siinä pannun pinnalla, niin se näkee, että se pannu on riittävän kuuma. Sitten laitetaan vielä nokare voita. Rypsiöljy kestää hyvin lämpöä ja se ei räisky. Sillä on hyvät paisto-ominaisuudet. Voi antaa taas makua ja väriä. Et niin kun käyttää molempia, niin saa aika hyvän lopputuloksen. Nyt voi on pikkusen ruskistunut. Laitetaan se paisto tuohon pannulle. Antaa se olla siinä ihan rauhassa, sitä ei tarvitse paljon heilutella. Mulla on tässä vähän tiimiamia. Laitetaan muutama oksa tonne. Tonne rasvan joukkoon, se antaa siihen pikkusen makua. Jos haluaa, niin voi laittaa myös muutaman valkosipulin kynnen palasen. Noin, saa vielä hetki olla. Välillä voi kurkata tänne toiselle puolelle, että millainen väri alkaa olla. Noin. Kääntään paisti toisin päin. Tässä kohtaa voi ottaa jo nämä valkosipulit ja yrtit pois, ettei ne turhaan pala. Ne on makunsa antaneet. Pistetään ne tänne uunivuokaan. Pikkusen voi laittaa hellaa jo pienemmälle tässä kohtaa. Näin, nyt meillä alkaa olla molemmin puolin nätti ruskea pinta. Siirretään paisti tuohon uunivuokaan. Ja tää rasva kannattaa käyttää myös. Siinä on hyvät maut. Kaadetaan se tuohon paistin päälle. Ei muuta kuin hierotaan pintaan suolaa ja mustapippuria. Se hierominen vähän rikkoo tätä lihan pintaa, jolloin se menee vähän sitä pintaa syvemmälle se mauste. Lihamittari sisään ja uuniin kypsymään. Ja herkullinen paisti on valmis.